Moikka! Moikka! Tervetuloa seuraamaan meidän kesäretkeä Norjaan. Nyt ollaankin tässä keskellä Ruotsia ja tuohon Norjan rajalle on vielä vähän reilu 200 kilsaa. Lähdetään seikkailemaan. Päätettiin poiketa matkan varrella Ristavolletin vesiputouksella. Siihen parkkimaksu oli 30 kruunua ja minimi aika tunti. Vesiputous on yksi Ruotsin kauneimpia. Oli. Ei se voimaltaan mikään jyrävä kumminkaan. Saavuttiin juuri tänne Ooreen ja mä menin tänne pöydän alle, että Henna näyttää kerrankin pitkältä. Mennään katsomaan, minkä näköinen yöpaikka me löydettiin. Nalle klippani. Tässä poiketa vielä yhdellä vesiputouksella ennen Norjan rajaa. Tämä keli nyt on vähän tämmöinen sateinen, mutta mennään katsomaan. Nyt käytiin vähän isommassa kaupassa tuo Coopissa. Vähän niin kuin tax free olisi mennyt, että kaikki oli jotain jättipakkauksia ja tolleen. Kato, kusepö nakkipaketti. Villevallaton nakkeen. Suomesta ei saa enää villevallaton jätski, mutta täältä saa nakkeen. Trondheimissa. Ja ei me ihan hirveästi vatsa edetty, kun koko ajan pitää pysähdellä kuvaamaan jälleen kerran. Joo, tää on Norjan kolmanneksi suurin kaupunki ja vähän onkin vilinää eri lailla. Thank you.
Se oli semmoinen pieni vesiputous täällä Norjassa. Vasemmalle. Tiedetään ainakin, miltä Ville Vallata maistuu. Norjalainen semmoinen. Ne ruottalaista. Eikö ruottalaista? Ruottalaista Ville Vallata. Tänään olisikin tarkoitus siirtyä tuommoinen 250 kilsa siirtymä Loeniin. Olipahan taas komea leirintäalue, niin pakko käydä kurkkaamassa. Nyt oli semmonen, mihin vois kyllä itsekin mennä. Oli niin söpö ja nätti. Ai että. Siis on. Mitä tämmöstä voi olla puhelusta? Ollaan justiin tässä ailemassa Raksetran parkkipaikalla. Tää on kyllä tosi hieno tie ajella ylöspäin. Parkkiaika oli 24 tuntia ja se maksoi noin 8. Huipulla ollaan. Tuolla on noin mökit. Nää on näitä hetkiä, kun tuntee elävänsä täysillä. On kyllä yksi hienoimmista paikoista, missä ollaan käyty.
Moikka! Äsken noi lampaat meille yötyllä. Ei varmaan haittaa. Ei oo ongelma. On pahan lämmin. Kyllä kelpaa. Tämä lumi tekee tosi paljon. Vuoret näyttää tosi hienoa. No niin, nyt ollaan lautalla. Etkö tämä 6 kruunua oli? Nyt yöpaikka tästä ihan Bergenin läheltä ja ollaan yötä sitten sillä alla kirjaimellisesti. Huomenna sitten mennään sinne kaupungille palloilemaan ja mä luin netistä, että Bergeni on Euroopan sateisin kaupunki ja siellä sataa keskimäärin 260 päivää vuodessa. Ollaan saavuttu Perkuliin. Tekipä hyvää käydä vähän luonnon omassa suihkussa. Virkisti kyllä tosi paljon.
olisi seuraavana vuorossa? Monta vesiputousta. Sitten lähdetäänpä kahtelemaan. Tää nyt on vähän tämmöstä yksitoikkosta, kun on koko ajan vesiputouksia, mutta koittakaa kestää. Kerro tuonne kommentteihin, mikä on hienoa vesiputous, missä sä oot käynyt. Tälle parkkipaikalle olisi ollut parkkimaksu, mutta ei toiminut meillä. Meillä olisi tänään tämmönen pieni retkipäivä Peikkokirkolle. Arvioitu kesto semmoinen 3 tuntia ja opasteessa ei kerrottu, että kuinka pitkä tää on. Katsotaan. Jännä päivä tiedossa. Nyt ollaankin toi helppo osuus menty ja täällä vähän alkaa jo pientä kivikkoa tulee. Kyltää tästä pikkuhiljaa. Minä oman pikkuhiljaa. Joo, vähän on lämmin päivä, että tää tuntuu kyllä. Nyt menee vähän vaikeammaksi, kun tää on tämmöstä kallioista. Lähdetään kohti tuntematon. Mennään tämmöisessä luolassa. Täällä on aika liukasta. Tää on suht matala. Ai että, nyt pääsi takas tänne lämpöseen. Tuolla luolassa oli aika vilpona.
tuli semmoinen lämmin henkäys tuossa luolasuulla vasta. Toi oli ehkä jännin, tai oli jännin reitti, minkä mä oon ikinä mennyt. Sama. Vähän meinas jänskättä, tommonen pimeä luola ja märkää ja liukkaita kiviä, mutta kivi se meni, kun meni rauhassa. Joo, ei se ollut niin paha, mitä luettiin niin kuin aluksi, että sinne ei oikein pääsisi jo tolleen, mutta kyllä kun se rauhassa meni, oli hyvä otsalamppu ja kengät, niin ei paha. Tästä olisi sitten mennyt vielä toinen reitti johonkin toiselle luolalle, mutta jätettiin se jollekin muulle. No niin, nyt on selvitty Trollkirkalta ehijaloin takas autolle. Eikä ollut parkkisakkoakaan, niin tämähän oli suksessi. Seuraavalla videolla seikkaillaankin sitten Pohjois-Norjassa. Niin otahan kanavatilauksia ja ilmoitukset päälle, niin et missä on meidän seuraavia seikkailuita. Katsotaan, minkälaisia kohteita me sieltä löydetään. Mutta eipä sitten muuta kuin seuraaviin seikkailuihin. Moikka! Moi moi!